Vieras menee Tallinnan Narva moottoritie ja näytän tämmöstä hiljaisempaa pirttiä. Oikein mukava pelipyörällä. Tuuli on tuolla takana päin ja tulee takaa ja ei ole liian kuuma. Kun lähtee tuonne etelän suuntaan, niin aika kova sivutuuli tulee, mutta so far so good. Ihan hienosti menee. Ihan tämmöstä harjoittelua. Tämäkin kanssa. Tuossa näkee hyvin minkälaista kalliomuodostelmaa on tässä heti Viron toisella puolella, tuommoista liuskekiveä. Hyvin tuommoista rapauttaa. Reissu on alkanut ihan hyvin. Laivaanmeno onnistui hienosti ja laivasta poistuvo ja tossa nyt tuli tehtyä pieni semmonen ketunlenkki. Normaali tämmönen vanhan sissin ketunlenkki. Ihan niinku jossain kavenlaissa. No niin. Pannapa tämä aparaatti nyt pois ja keskitytään pyöräilyyn. Ihan hyvin menee. Mahtava keli kyllä. Ja avaraa tämmöstä peltomaisemaa. Hyvät tuoksut. Ensinnäkin yö meni vähän kyllä levottomasti. Oli aika kylmä yö. Alta 10 ja makupussi on ihan kyllä kesäkelipussi. Eli nyt lähdettiin tästä lähdettiin jo 21 kilometriä sitten niin Aikeviivusta. Hyvä paikka pienen lammen rannalla. Ja todella kylmä vesi. Kävin siinä eilen illalla uimassa. Aamulla en kyllä sitten saa itsestäni kiinni. Ja nyt ollaan kohti Tamsalua. Ajatuksissa on, että pyöräilisi tänään tuonne Mustveehen Peipsijärven rannalle. Mut sinne on matkaa vielä vajaa 90 kilometriä, että taitaa jäädä väliin. Siis ei väliin vaan, etten vedä sitä tämän päivän aikana. Eilen tuli pyöräiltyä yllättävän paljon. 90 kilometriä ja plus sitten mitä Kannelmäestä Länsisatamaa tulee, niin aika paljon. Ja kyllähän se nyt jalossa tuntuu. Ihan selvä. Eli on puolipilvinen. Tuulee. Mistä se nyt tuulee? Tää varmaan lounasta. Ja aika hyvin menee eilisen pyöräilyn jälkeen. Ja ihan kiva. Tässä on mennä. Ajatuksella Carpe Diem. Näin se on. Matka on tärkeä, ei päällä. Näin se pitäisi olla. Tonne mennään. Ja täytyy sanoa niin, että asfaltit täällä on kyllä hyvässä kunnossa. Näitä on kyllä ilo polkea. Ja autoilijat kyllä huomaa pyöräilijät kyllä näistä. Että ei mitään hätää. Ja nyt on tää tosiaan tämmönen hiljainen tie tonne Tamsaluun, niin saa mennä ihan rauhassa. Lähenee. Tuolta tultiin ja nyt ollaan tämmöisessä risteyksessä. Tää on merkitty tämmöiseksi
pyöräilijän tommosella kolmosella. Tässä on semmonen niin sanottu maisematie. Leiripaikka. Nyt ensi yöksi. Tuli jo otettua aika pitkät päiväunet ja tämmönen hieno alue Lohusuusta eli Mustvee Lohusuu Tarto Narvan moottoritien varressa oikealla puolella tietysti. Niin, täällä nyt ollaan ihan yksin. Tää on hieno paikka. Täällä on tommosia grillikatoksia, missä ihmiset voi grillata. Niitä on täällä useampi, ainakin 4. Sitten on tuolla tommonen ulkovessa ja roskis. Tää on todella hieno paikka. Tämmöstä mäntyvetsää korkeita. Ja mennään vähän katsomaan tuolta Peipsin rannalta. Tarkoitus olisi siinä uida, mutta kävin tässä kokeilemassa sitä veneä. Mutta ihmettelin, että miten täällä on näin kylmää vettä. Että kyllä meillä kotona oli lämpöisempää. Mutta niinku hieno tämmönen kulkureitti. Autolla katettu. Ja 2.4 lyöty pidemmältä matkalta. Siinä menee tommonen puro. Hiljaa virtaa. Ja tuolta siintää jo Peipsijärvi. Se on kyllä iso. Ei siellä mitään liikennettä näy, että kyllä se on niinku ei ole huviveneilijöitä. Tossa on tommonen nätti sameeta vettä. Tossa sai myös vettä niin pumpusta, mutta vesi haisi kyllä todella pahalle, että onko vähällä käytöllä, että joku tuoksuu täällä. Siellä on olisikohan tuo jalhaakari?
25 Rakvereen. Tultu 51 kilometriä. 4 tuntia 23 minuuttia. Siinä puoli tuntia tauko. Keli on hyvä. Puolipilvinen. Lämpöä semmonen 5-16. Ihan mukavasti. Nyt matka jatkuu Rakverestä niin puoleen väliin Tallinnaan. Semmoinen 50 kilometriä. Eilen tosiaan pyöräin tuolta sieltä leiripaikasta. Eli pikkasen Tudulinnasta niin eteenpäin. Siis Mustveen suuntaan ja sieltä sitten tosiaan Rakvereeseen. Tuli semmoinen 74 kilometriä ja aika yksitoikkoista, pitkää maantiet, pitkiä suoria. Loppuvaiheessa oli muutama mäki, yllättävää kyllä. Tasastahan täällä on tää meno, että ei sillä tavalla. Ja viime yön olin semmossa kuin Posti Guesthouseissa. Ihan tasokas paikka, vanha omakotitalo, joka oli kunnostettu viimeisen päälle. Ja 50 yö, vähän kallis oli mutta oli hyvä paikka. Ja kiertelin vähän kaupunkia syömässä ja tuntuu, että jatkuu nälkään päällä. Sitä energiaa kuluu mukavasti ja nyt on taas oikein mukava polkea pyörätietä. Tää on pyörätie niin merkitty Eesti pyöräilykarttaan niin 4. Eli näitä pyöräteitä on aika useita, jotka löytyy siitä Eesti pyöräilykartasta. Mullahan kävi vähän köpelösti sillä ensimmäisenä päivänä, kun 2. yritin seurata Aikeviiduun, niin jossain Maarun kohdalla niin hävitin opasteet ja siinähän tuli pientä seikkailua sitten, mutta matkailua vartaa. Nyt on oikein semmonen vähätuulisin päivä, ainakin aamupäivä. Iltapäivästä on ennustettu pientä vesisadetta, että tuulee aika laimeasti, että on nyt tullut sanotaan, että joka päivä. Enemmän vähemmän sieltä samasta suunnasta. Nyt mennään eikä meinata tien varsiin kukkaluistossa on näköistä pyörätie, asfaltti on pikkulaksi todella siistiä. Ja tosiaan ei ole mitään hoppua tälle päivälle. Huomenna lähtee laiva 18 jotain. Ja siihen sitten, eli tässä on ihan rauhallinen tahti näille kahdelle pyöräilypäivälle, että ei ole mitään hoppua. Viimeinen yö Eestissä. Kyllä vähän semmonen levoton. Tossa on tuo Tallinnan Narva moottoritie ihan tossa vieressä. Eilen satoi aika kovasti tossa ja ei ollut tästä majapaikkaa oikein sillä.
Pistin teltan pystyyn tänne sähkölinjojen alla. Ja oli entinen soramuttu. Todella kostea yö tuossa 2:30 aikaa. Kävin ulkosalla, niin oli niinku laskeutunut semmonen tiukka kosteus tähän. Ja jännästi tuo hikolenssistä ties tuo teltta läpi, että nyt ei parane koskea seinämiin, mutta aamu valkenee erittäin. No, nyt on kello jo kohta 8, niin on jo lämmin, ihan sininen, kirkas taivas ja nyt aamupala syödään ja syön tässä ja pakkaan kamat jo pikkuhiljaa Tallinnaan. On koko päivän aikaa 6:30 lähtee vasta laiva. Tässä mikään kiire on. 40 kilsaa. Ja mutkien kautta sen on oppinut 60 kilsaa. Et sillä viisiin.